No niin, lähdetään matkaan. No niin, täällä taas. Täällä. Niin, eikä. Niin, hei, mä sain idean. Olen Facebookissa. Joo, Facebookittelun jälkeen. Mulla alkoi riittää. Menen takaisin autoon. Mä haluan nyt laitteen. Mä haluan kokeilla minkälaista takana. Vaikka se on mun paikka, niin sä saat sen matkalla. No niin. Täällä. Niin. Noskaa pois autosta. Ja lähtekää. Mä oon. Niin. Sisään. Ootteko te vieläkin syömässä? Juu, meillä kestää hieman. Joo, mä korjaan nää teidän jäljiltävät. Tänne katsomaan ohjelmaa. Ja seuraavaksi on tulossa ihan just